Ei kovin paista aurinko, mutta vähän semmonen jopa kesäinen keli. Vähän niinku kesäinen fiilis. Vähän niinku jos kesäsade pitää lähteä ajelemaan kohta. Tervetuloa tänään katsomaan mun päivää. Mä lähden sellaiseen kaupunkiin, josta ilmeisesti mun iso isä on kotoisin. Eli mistä tavallaan pisimmälle, mihin mun suku tiedetään, niin mä menen sinne kaupunkiin. Mä ajattelin, että mä oon viimeistään 4 lähtenyt. Kello taitaa olla ihan just 4. Eikö lähtä menee? Laitetaan puhelimeen vähän aikaa latautua. Sitten vähän kulmia laitellaan. Vähän kultaista kulmia. Kun mä menen nyt sinne kaupunkiin, josta oletettavasti mun esi-isät on kotoisin, niin näenköhän mä niitten aamuja siellä. Jos näen, niin toivottavasti on mukavia. Ehdottomasti maaseudulla, semmosella vähän niinku omassa ajassa elävältä vaikuttavalla maaseudulla. Tää on kyllä oikein reitti, että tästä pääsee sinne kaupunkiin, mystiseen kaupunkiin, josta minun sukuni on peräisin. Let's jam it out! Keli on aika mukava. Kevättalvinen keli. Aurinko sulattaa peltoja ja puroja. Todella, en tiedä näkyyks, mut siis nää talot on tommosia, niin ne elää täysin omassa ajassansa. Sympaattisella tavalla. Aurinko näyttää aika ihanalle. Toi pelto on niinku, vähän niinku jää, merta. Ja aurinko on kuin kultalinnoja. Feeling myself, feeling my nature. Oliko tuolla kissa tuolla pihalla? Ruotsin pyhtäälle olemme matkalla. Tintintii. Kaupunki edessä. Maaseutu takana. Kaupunki. Maaseutu. Kaupunkaasi. Täältä on oletettavasti minun esi-isäni kotoisin. Esi-isäni perhe kotoisin. Sehän on semmonen homma, että todennäköisesti. Joo, mä oon käynyt tää. Mä oon tehnyt täältä blogiin. Perillä. Nyt kuulkaas. Autoparkki ja sit vaan tutkailee. Ja siis se on aika huvittava juttu. Olen tehnyt täältä vlogin, kyllä. Nyt ollaan täällä uusiksi. Näin se menee. Tämä on niin hellyttävä ympäristö. Missähän se on? Tuolla se näkyy. Ei. Ja mennään katsoa nyt sitä jurttaa. En tiedä, tuleeko tämä kissakaveri mulle sen esittelemään. Esittelet sä mulle tuon jurtan? Missä seurataan? Mennäänkö? Saanko sinne mennä? Saadaanko me tulla kattoo? Täällä on paljon. Sitten on tollanen jurttasauna. Aika hieno. Voikohan tän saunan vuokrata? Kisu jäi haistelemaan avunneolosi. Käydään kattoo. Aika siihde paikka. Voisi jo tälläselläkin kerillä ihan tosi hyvin viihtyä saunassa. En ole koskaan ollut tuollaisessa jurtassa. Se voisi olla aika mielenkiintoinen kokemus. Oletko sä ollut koskaan tuolla jurtassa? Kiva, kun olette ollut kattelees mun kaata truukkiin ja tätä Ruotsin pyhtäätä. Musta tuntuu, että tää oli nyt se paikka, mihin mun piti tulla. Mä nyt ajattelen, että mun esi-isät on varmaan elellyt täällä justiinsa. Ja oi, kissa kakkuli heti. Varmasti mun esi-isät on elellyt jossain täällä. OMG, mitä jos toi kissa onkin joku mun esi-isä? Ja siksi on niin innoissaan musta. On ihanaa. Ihanaa. Se on varmaan mun esi-isä, joka on jäänyt tänne. Tai siis... Katsotaan vielä, miltä tuolta jurtas näyttää. Koska se on auki ja voisi olla mielenkiintoista nähdä. Kisuliini tarkistelee siellä jotain luoksuja. Miten näkyyks? No niin, näkyy vähän sen. Siellä on niinku tommonen kamina-uuni. Tää on vähän niinku pesuhuone. Pesuhuone ja sauna samassa. Vau, wow, tää on oikeesti supersiisti kyllä vuokraa ja viettää iltaa.
Minne sit mennään? Lähdekö mä kotiin vai esittelet sä mulle vielä jotain paikkoja? Ja kyllä se paljukin olisi aika kiva sit, jos on niinku juurta. Siis tässä olisi aika hemskutin hyvät jotkut iltajuhlat tai mitkä liian juhlat järkättyy. Nyt kotiin lähtö. Ui. Moikka. Moi. Kilopäivitys. Akkua 5%. Mä lähdin niin kuin tietä pitkin vaan eteenpäin. Sitten ei olisikaan kannattanut tähän aikaan vuodesta. Se mitä on oppinut, niin älä aja hiekkateillä. Mä sitten vaan oikeesti menen tästä kotipäin. Alkaa tulla pimeä, niin tuntuu, että olisi sillä ystävällistä häipyä. Mut se on vaan mun ajatus. Tosi nätti paikka. Todella tämä. Nyt on sit käyty täällä Ruotsin pyhtäällä. Nyt mä ajan siis täysin samaa reittiä takaisin. Se on yksi mun inhokkiasioista. Olisiko te nyt käynyt kyläkaupassa? Onkohan se auki? En mä nyt mene. Ehkä mä menen moikkaa perhettä kyllä vielä. Kiva, kun olitte mun seurana tämmösen hassun outon päivänä. Hei hei! Hei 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 hei! Bye bye bye! Päivä on melkein pulkossa. Kävin vielä moikkaa perhettä ja ajelulla pikkuveljen kanssa. Niin nyt tein ruoan, alan syömään ja katsoa Richardson kausi 2. Siis aika hyvät ruoat tuli kyllä. Soijapaloi, riisinuudeli, sopanuudeli, sipuli, paprika, tofu, korianteri siinä päällä. Jämmm.